Morjesta kaikille sinne runtoisen puolelle ja tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Nothing but trouble. Moni tietää termin kauhukomedia. Mitä se edustaa joillekin ihmisille, mitä se ei edusta kellekään muulle ihmiselle, mutta mitä se edustaa meikäläiselle. Siinä vaiheessa kun kauhukomedia toimii, se oikeasti helvetin soikaan toimii. Mutta mä en ole koskaan ikinä elässä nähnyt kauhukomedia, mikä oikeasti voisi olla niin sanotusti huono. Niin kuin siinä merkityksessä, että oikeasti se ei ole missään vaiheessa semmoinen, mikä niin kuin voisi olla, niin kuin, että mä en naura sille ollenkaan, tai saatiko pitää sitä oikeastaan viihdyttävänä, vaan käytännössä katsoen mä etsin semmoista kauhukomediaa tänäkin päivänä, mikä oikeasti ovelasti yhdistää tuon kaiken. Taustalla pyöri yksi juuri semmoinen. Get Out. Mutta mennäpä hieman ajassa taaksepäin niihin aikoihin, kun minä vielä tutustuin elokuviin niin sanotusti vähän eri vuosituhansilta. Ja mä aina olin kiehtoutunut näistä vanhemman ajan elokuvista. Ja tyypillisesti sanottuna 1980-luku ja 1990-luvun elokuvat oikeasti oli aina meikäläisessä semmoinen pääkohde, että hei oikeasti, täältä tässä oikeasti löytyy jotakin mielenkiintoista. No, vastani tuli Impavars nettisivustoa tutkiessa elokuvajulisteen nimeltä Nothing But Trouble. Mä näen sen leffan julisteen, 4 henkilöä samassa kuvassa, Chevy Chase, Demi Moore, John Candy ja Dan Aykroyd. Elokuva näytti tulee mielenkiintoiselta. Ja mä en koskaan löytänyt sitä missään vaiheessa. Kunnes sitten mä tutustuin yhteen tyyppiin meikäläisen yhdessä työpaikassa. Ja menin hänen luokseen katsomaan elokuvia lainaksi ensimmäistä kertaa semmoisen, mitä mä oikeastaan aikaisemmin nähnytkään. Ja samana hetkenä mä löysin tämän elokuvan Nothing But Trouble. Mä olin silleen, okei, nyt se löytyy. Mä voin katsoa tänne oikeastaan, mikä tässä on erikoista. Wow. Tämä on hyvinkin mielenkiintoinen elokuva, kun termi on kyseessä kauhukomedia. Tämä nyt on viime aikoina trendannut tämäkin elokuva. Tyyliin Joe Blow on tehnyt tästä oman pienen kanava-arvosteluun. Muun muassa Red Letter Median review-puolisko on tehnyt tästä oman versionsa arvostelun muodossa. Ja nyt sitten, mikähän vielä oli mieleksi semmoinen. No kuitenkin, niin tämä on kuitenkin tämmöinen pikkuinen trendi ollut viime aikoina tämäkin leffa. Niin semmoinen pikkuinen trendi, ei semmoinen niin kuin massiivinen vaan. Mutta jostain kumman syystä, aina kun mä tätä huomasin, niin mä sitä mietin, että oikeasti mun tässä nähdä tämä leffa uudestaan, että mikä tässä oikeasti niin oli niin erikoista. No, lyhyekkäästi kerron tämän tarinan sitä, mistä tämä leffa kertoo. Mistä leffa alkuperä lähti käyntiin, onko tämä missään nimessä ihan ok tai onko tämä huono elokuva, ja myöskin ihan, että annanko suosituksen tälle elokuvalle kanssa. Tarina kertoo Chevy Chasen näyttelemästä miestä, joka järjestämissään illalliskutsuissaan törmää tämmöisen naiseen kuin Demi Moore, joka vaatimalla vaatii päästä Atlantaan tekemään pienen asiakassopimuksen seuraavana päivänä. Matkalle lähtiessään Chevy kuitenkin saa mukaansa odottamattomia vieraita, kun hän saa hänen asiakkaansa, kun hän on itse finanssineuvoja, mukaan siihen matkalle. Ja matkan aikana he päättävät tehdä pienen kiertokiertueen, eli ne menevät kiertotietä pitkin niin sanotusti sinne paikan päälle. Ja ne eksyi tämmöiseen vanhaan hylätyn näköiseen kaivoskylään. Ja siellä kaivoskylän yhteydessä on vähän semmoista pientä din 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 din, eli deliverance-meininkiä vähän siellä päällä. Ja sitten ne ajavat epähuomioissa stop-merkin ohitte, mikä tarkoittaa, että ne saavat poliisin perään. Poliisi jahtaa niitä pidemmän aikaa, ainakin pysähdykseen asti, ilmoittaessa, että hei, olet rikkonut lakia, nyt oikeasti mennään tuonne oikeustalolle ja hoidetaan asia loppuun asti. Ja siinä vaiheessa, kun ne menee oikeustalolle, mä haluan sen kertoa siitä niistä kohdista hyvin vähän. Koska silloin, kun mä tätä leffaa rupesin katsomaan, mulla oli oikeasti semmoinen olo tästä leffasta, että
Tämä oikeasti on pakko olla semmoinen elokuva, mikä oikeasti niin kuin, olisi ensimmäistä kertaa semmoinen leffa, mikä oikeasti yllättäisi. Sillä on ensimmäistä kertaa, kun mä näen elokuvan They Live, mikä on John Carpenterin elokuva. Mulla ei ollut harmainta aavistusta oikeasti, mihin se leffa oli menossa. Mulla ei ollut mitään tietoa sen kummempaa, kun mä tiesin vaan sen meemin, sen bubblegum meemin. Ja sitten mä mietin, että no kyllähän tämä Nothing But Trouble oikeasti voi olla semmoinen yllättävä elokuva. Boom. Wow. This was something else. Mutta vaikka ensimmäinen kerta, kun mä näin tämän leffan, mä olin silleen, että this is one of the bad movies I have ever seen. Mutta kun eilen katsoin tämän uudestaan, mä vähän haluaisin muuttaa mun mielipidettä. No. Jos mä nyt vähän enemmän ja lyhyesti kerron, mikä on tämän Kaivoskylän menneisyys. No, sitäkin on siellä, mutta enemmän mä haluaisin kuitenkin puhua tästä Dan Aykroydin esittämässä 106-vuotiaasta tuomarista, joka on hyvinkin mielenkiintoinen tapaus. Ja sen jälkeen mä voisin vasta kertoa leffan historiikkaa jene. Mutta mä kuitenkin haluaisin antaa teille semmoisen pikkusen pointin ja point of viewn ja todellisen näkemyksen oikeasti, minkälaista leffaa te tulette katsomaan. Koska siinä vaiheessa, kun tämä paikallinen sheriff, jota näyttelee itse asiassa John Candy tekee tässä kaksoisroolin, mikä mun mielestä on ehkä elokuvan paras anti Demi Mooren lisäksi, koska mulla on vähän paha sanottavaa Aykroydista ja Chaseista. Niin menee sinne Kaivoskylälle. Se on, menee vähän syrjemmälle sitä aluetta. Siellä on kaikenlaisia outouksia tai vastaan ja vähän semmoista Texasin moottorisahamurhaa ja vipaa tulee siellä vastaan, kun ne menee kolmikkaita teitä ja siellä on kaikenlaisia outouksia. Ja sitä menee itse sinne alueelle, missä me nähdään se courthouse, eli oikeustalo. Ja se on massiiviseen settiin rakennettu lavaste, missä niin kuin nähdään vanhoja hylättyjä autoja ja muita hirveitä romua, peltikasoja löytyy sieltä ympäri, semmoisia, että this is something I have ever seen in never. Jotenka ilta saapuu, tilanne rupeaa eskaloitumaan, päästään sinne oikeustalolle ja jahka kun me nähdään tämä tuomari in the flesh. Me todellakin nähdään se in the flesh, mutta ei tyyliin niin kuin se olisi, oh my god, it's nude, vaan niin kuin oikeasti Dan Aykroydin maskarossa se leffassa on jotain semmoista, että what the hell oikeasti tyypit. Mä puhun näistä pienistä yksityiskohdasta jo seuraavassa vaiheessa. Okei, kun tilanne sitten on sitä luokkaa, että tästä tuomiosta, minkä tämä tuomari pyrkii antamaan, niin siitä oikeastaan tulee mitään, niin hirveä sekasokkuus se syntyy. Mutta sitten jostain kumman syystä tuomari vähän niin sanotusti leppy ja haluaa oikeasti antaa semmoista pientä rauhan ateria näille ihmisille ja se kutsuu ne sinne illallispöytään. Ja siinä kohtauksessa oikeasti mä voin sanoa sen, että siihen tiivistyy tämän elokuvan huumori. Koska kun tämä leffa alkaa, me kaikki tiedetään Chevy Chase, mikä on yksi mun suosikkikoomikoita. Mutta se mitä Chevy Chase oikeasti silloin 90-luvun, sanotaan siinä loppupaikoilla ja paikallisissa taipaleissa vähän hieman taisi olla diivamainen, mutta osittain hyvin huono käytöksen elokuvan yhteydessä. Tässähän oikeasti käytännössä katsoen ei saa mitään muuta tehtyä aikaisemmin kuin olemalla vaan pienesti Chevy Chase-mäinen hahmo ja tekemään näitä hulluja ilmeitä. Plus myöskin se oikeasti, niin kun, että hän vaan käytännössä katsoen ei välitä elokuvan teosta. Ja läpi tulkoon kun leffan alusta asti, kun leffa yrittää hakea jotain huumoria ja Chevy Chasen voimien, se oikeasti floppaa todella pahaan suuntaan. Mä oikeasti, että tähän ei mene mihinkään suuntaan enää. Ja siinä vaiheessa, kun elokuva pääsee sinne Kaivoskylään, me nähdään Dan Aykroyd tässä helvetin rumassa maskeerauksessa. Niin mä rupesin sitten miettimään oikeasti, mikä tässä hahmossa, mutta mä en oikein saa mitään tästä irti. Ja sitten mä sen tajusin. Dan Aykroyd on tämän projektin isä. Mä kerron myöhemmin minkä takia. Mutta Aykroydin tämä tuomarihahmo pyrkii olemaan semmoinen kauhuelokuvien tämmöinen niin kuin
tämmönen niinku tunnettu tämmönen niinku boogeyman niin sanotusti. Mut Aykroydin näyttely tässä on oikeesti jotain, en tiedä oikeesti mitä, koska mä oikeesti olin jotenkin niin baffled by the way he acts in this movie. Mutta nyt mennään kuitenkin siihen ruokapöytäkohtaukseen. Ruokapöytäkohtauksen yhteydessä niin vaan rupeaa syömään ruokaa. Ja melkoilaista groteskiusuutta löytyy siinä kohtauksessa. Oh my god, mitä mä sanoisin? Okei. Okay. Koska mä en tähän valmistunut vielä kunnolla. Mutta tota noin niin... Siinä vaiheessa kun tämä tuomari sitä tota noin niin pyö... saa pöytänsä niin tämmöisen alustetun junaradan. Yeps, this happens. Ja se kuljettaa niin sen kierroksen tota sen luokse, se ottaa semmoisen hodarin, mihin se on laittanut jonkinlaisen hotdogin mallisen nakin siihen, koska se on semmoinen niin harmaa pötkö jotakin todella outoa aineesta. Ja se pistää siihen sitä majoneesia ja se rupeaa syömään sitä. Se syöstää silleen niin kuin se ja sitten kun se on, kun se rupeaa mässyttämään sitä ruokaa. Ja se on silleen, että kottakaa tekee kaikkea ruokaa kanssa. Mä repesin tässä vaiheessa ensimmäistä kertaa, kun mä näen tämän kohtauksen, ja sitten kun mä näen tämän vielä eilenkin, mä oon silleen, that's actually kind of funny. Mä nauroin ehkä varmaan tämän eilen illalla vähän kovemmin tälle kohtaukselle. Kun se syöstää hodaria, se tuomari, me nähdään sen nenässä, ja sen nenä oikeasti muuttuu läpi leffan ajan. Mutta tätä mä en osannut oikeasti itse aavistaa ensimmäistä kertaa, kun mä näin tämän leffan. Mä olin silleen, että what the helpeen. Kun se syö sitä hodariaan. Me kamera leikkautuu Chevy Chaseen. Chevy Chase on silleen. Ja sitten kamera leikkautuu takaisin Dan Aykroydin kohdalle. Miten mä sen sanoisin? Mä haluaisin sanoa, että niin kun kiltis, että se on ruman kuulosta. Sen nenä muuttuu peniksen näköiseksi. Ihan silleen semmoiseksi tatiksi. Josta niin kun näkyy vielä sitä hodarin palasta. Mä sanoin, what the hell, man? Oh my god. Ja se on oikeesti jotain semmoista, mikä niinku mulla on se, this is actually something new I have ever seen. Mut se jostain kumman syystä leffa niinku, sit se vähän niinku jättää niinku silleen puoleen tien itsensä, se ei ole enää niin kauhumaista, vaikka siinä jotakin elementtejä löytyy. Mutta kun mä sanon tuossa alkupäässä, että Demi Moore ja John Candy on ehkä leffan paras osa, koska ne on. Koska Dan Aykroyd, Chevy Chase tuntee toisensa, no, ja Chevy Chase halusi tehdä elokuvaa tehdä siksi sen takia, koska se on Dan Aykroydin ystävä, kun se ei halua luovata siinä kuitenkaan. Mutta läpi elokuvan tuntuu vaan siltä, että on se hieno, että Chevy Chase on mukana tässä leffassa. Mutta Chasein niin sanottu läsnäolo oikeasti on semmoista, että se vaan on paikan päällä, se on jotakin tosi hauskaa, tekee ihan hassuja ilmeitä, mutta se ei koskaan tuo mukaan sitä Chevy Chase-ismia, eli niin semmoista kompurointia ja hirveätä niin kunnon läpäänheittoa, mikä se osaa oikeasti näissä kaikissa vacation-elokuvissa, jopa urban vacationissa kanssakin. Mutta tässä oikeasti se on vaan niin semmoista, että se niin kuin NS vähän niin kuin pyrki olemaan siinä leikissä mukana, mutta se on vaan silleen, että just I don't wanna be that funny anymore. Ja Dan Aykroyd on oikeasti ihan taitava koomikko, jos niinku todistaa, näkee, niin Ghostbustersissa sen näkee aika paljonkin. Niin tässä vaan niinku tuntuu, että Dan Aykroyd oikeasti vaan niinku, mä tunnin jossakin vaan siihen itse aiheeseen lisää. Dan Aykroyd, vaikka on oikeasti tämän koko projektin idean isä, niin jotenkin huomaa, että sekään ei itse kuitenkaan ole niin elementissä tämän roolissa kanssa. Vaikka maskeraus oikeasti on jotain semmoista, että hell, hell yeah. Mutta leffan parhaat näyttelijät mun mielestä on Demi Moore ja John Candy. Syyt. Ne kummatkin tietää, että tämä on oikeasti jotain semmoista, mikä oikeasti saattaa flopata. Minä ehkä ne hyvässä, kun tämä leffa tulee teatteriin. Ja tämähän floppasi, ei sano paljon oikeastaan itsessään tai takaisin. Mutta Demi Moore ja John Candy oikeasti tietää sen, että nyt oikeasti nyt nautitaan tämän leffan teosta. Ja John Candy,
Rest in peace. This guy was awesome in movies. He really nailed every performance he was in. Cool Runnings, Uncle Buck, Home Alone, Planes, Trains and Automobiles, mikä on mun suosikin rooli häneltä by far, Spaceballs, tää kaveri oikeesti oli niin loistava koomikko. Harry Crumb on kans tosi hauska leffa, mä tiedän sen. Mutta tässä kuitenkin hän on vähän semmonen, niin kuin, että hän ei ole niin hauska. Mutta se kuitenkin tietää oikeesti, että tää on niin älytön komedia oikeesti. Se haluaa oikeesti vaan nauttia tämän leffan teosta sen takia, koska hän tietää, mitä hän tekee tämän roolin. Hän näyttelee tässä kaksosrooli, eli tämmöisen poliisin rooli, tai siis sheriffin rooli, mikä on tässä kaupungissa on sheriffi. Mutta sitten myös poliisi tai sheriffi jompikumpi. Ja sitten se näyttelee tämän tuomarin, onko se nyt muistaakseni Great Granddaughter, mä en oikeastaan muista mikähän se on se todellinen merkitys muuten kuitenkin, mutta hän näyttelee sitä roolia ihan niin kuin drag-asuussa niin sanotaan, se on niin kuin pukeutunut naisen hahmoon. Ja John Candy on siinä roolissa todella hyvä. Siis mä en sano tätä yhtään mitenkään niin kuin sille, että tämä leffa on sen takia paska, koska kaikkea tapahtuu, vaan oikeasti nämä on rehellisesti hyviä roolisuorituksia kummaltakin. Ja Candy oikeasti tekee tästä Ildono-hahmosta, mikä on niin kuin se nainen, niin kuin mies niin kuin naisen puvussa. Se on oikeasti jotain semmoista, mikä niin kuin mulle toi semmoisen niin kuin ilon silmällä, että hei oikeasti jes, joku sentään tajua tämän leffan idean, miksi tämä on oikeasti jotain tämmöistä. Ja Demi Moore, mulla ei ole mitään tätä naista kohtaa. Mä oon nähnyt Striptiisin. Ja se leffa on paras vain ainoastaan Burt Reynoldsin takia. It is so much weird. Mut Demi Moore on aika paljon semmonen naisnäyttelijä, joka niinku vähän oli kaikessa mukana, mutta ehkä hänen tunnetumpia rooleja oli Ghostissa. Hän oli siinä todella hyvä. Ja mä oon nähnyt Ghostin ja voin sanoa, that film is beautiful movie. However, kun Demi Moore tähän rooliin palkattiin, hän just sai tehtyä Ghostin ja hänet tuotiin tähän leffaan mukaan. Eli hei, it's gonna be a surefire hit, because we have a big name like Demi Moore. Mutta Demi Moore oikeasti itsekin tietää läpi leffan, this is dumb. This is so dumb. Ja se oikeasti pistää niin hölmövaiheen oikeasti päälle puolessa välissä oikeasti, että mä voin sanoa sen, että she's having a blast. Ja mä ymmärrän kuitenkin sen syyn, mikä takia Chevy Chasen, että ei oikeastaan asia mennyt sen hyvemmin siihen aikaan, kun se leffaa teki. Mutta mä kuitenkin toivon sitä, että Chevy ei kuitenkaan liikaa kuitenkaan tätä leffaa parjassa, koska tää oikeasti ei ole yhtään niin huono elokuva, kuin oikeastaan voisi väittääkään. No, mennään kuitenkin vähän leffan historian alkuun. Kun Dan Aykroyd, Robert K. Wise ja Pedro Aykroyd, eli hänen veljensä, eli Robert K. Wise oli tuottaja ja Pedro Aykroyd on hänen veljensä, menivät katsomaan jotakin elokuva teatteriin, koska K. Wisella oli kylkiensä kohdalla pientää murtomaa, eli hän halusi päästä katsoa jotain vähän kevyyttä. Tai niin sanotusti jotain semmoista, mikä niin kuin voisi olla vähän myöskin, että se ei voisi olla komediata tietenkään. Koska jos nauraa, niin komedia, niin totta kai vai. Niin ne päättivät mennä katsomaan kauhuleffaa. Ja tämä kyseinen kauhuleffa oli Hellraiser. Ja näytöksen aikana ihmiset rupesivat nauraa sille elokuvalle. Ja Aykroyd sitten päätteli, että ei jumaliuti oikeasti. Mähän voitaisiin tehdä kauhukomedia, missä voi yhtäkkiä samaan aikaan nauraakin. Mä sanoin, wow, okay, we can do that. Ja roolitukset tehtiin, mutta sitten ruvettiin miettimään, että mikä tämä tarina oikeasti voisi olla, mikä tämän tarinan tarkoitus oikeasti voisi olla. Ja aikaa sitten, ennen tätä itse elokuvan prosessia, niin Dan Aykroyd oli joutunut aikoinaan tämmöisen samanlaiseen tilanteeseen, mikä tarkoittaa sitä, että tämä elokuva on niin sanottu kaari siitä, että Chevy Chase porukka niin tekee pienen liikennerikoksen ja joutuu sen tuomarin pakeille. Niin se on oikeasti tapahtunut, niin Dan Aykroyd oli oikeasti, mutta kuitenkaan siellä ei ole mitään penisenäistä tuomaria vastassa, vaan ihan oikeastaan varmaan sellainen virallisemman näköinen tuomari. Jotenka Jason, kun Aykroyd idea oikeasti tehdä komediaa tämmöisestä kauhutilanteesta, on oikeasti aika lailla nerokas idea. Mutta tämän leffan valitettava huomion, tämmöinen huonoin puoli oikeasti on se, että se ei ole niin hauska oikeastaan voisi väittää itsellekään. Koska
Mulla ei kuitenkaan tätä leffaa kohtaan niin mitenkään niin negatiivisia ajatuksia kuitenkaan, koska mä pystyn kuitenkin antamaan tälle leffalle semmoisen tuen, että tässä on tiettyjä asioita, mistä mä oikeasti tykkäsin. Mutta se, että tämä on huono elokuva, vähän liian semmoinen liian iso harppaus kertomaton, koska tämä on oikeasti tosi huono. Koska Akroni halusi tehdä kauhukomedian, mikä on sekoitus Texasin moottorisahamurhaajaa tai murhia ja Beetlejuicea. Ja se tavallaan näkyy tämän leffan yhteydessä, mutta se, että Beetlejuice, niin mun mielestä vähän silleen, että mitä se oikeasti kyllä yritti sillä kuitenkaan sitten hakea, koska käytännössä katsoen tässä leffassa on aika hölmöjä hahmoja ja hölmöjä hahmoja niin sanotusti. Mutta mä yritin tässä, kun leffa ennen katoin ja analysoin tiettyjä asioita ja mietin, mikä tässä leffassa ei välttämättä mun kohdalla toiminut, on se, että Aykroyd mun mielestä harppas vähän liian ison palaan tästä omenasta. Koska näinkin herkullinen idea oikeasti ajatuksesta siitä, että joudutaan tämmöiseen käytännössä katsoen hylättyyn pieneen kylään ja siellä oikeasti mennään tämmöiseen tosi oudon sakin eteen ja heistä paljastuu, että ne on käytännössä katsoen vähän niin kuin samanlainen kannibaali kautta murhaava perhe kuin Texasin moottorisahamurhissa, mutta ne on komediallisempia versioita hahmoista. Okei, okay, that's a very good idea. Koko leffan ympärissä lavasteinen oikeasti on jotain semmoista, mikä niin oikeasti voisi mun mielestä päihittää just ne semmoiset komediat oikeasti, jotka yritti siihen aikaan jotenkin olla samantapaisia. Koska oikeasti Nothing But Troublein lavastetta kukaan oikeastaan mun mielestä ei voisi päihittää. Kun katsoo kuitenkin mitä leffan talossa sisältää on, siis leffan talon sisällymys oikeasti niin sanotusti kaikkia laitteita ja ansoja myöten, that's pretty good. However, Aykroyd on kuitenkin oikeasti lahjakas koomikko. Hän tietää oikeasti, mitä hän on hakemassa elokuviltaan. Kun hän näyttelee Ray Stansia, hän näyttelee käytännössä katsoen itseään, mutta komediallisemmassa mielessä. Mutta Nothing But Troublein huonoin yhteys mun mielestä on siinä, että Aykroyd olisi voinut ihan selkeästi ottaa semmoisen hallinnan käsikirjoituksen pohjalta. Tämä on vaan mun mielipide. Hän olisi voinut käytännössä katsoen kirjoittaa elokuvan siinä mielessä, että joo, ne menee sinne paikan päälle ja kohtaa näitä hulluja hahmoja. Mun Aykroyd olisi voinut kuitenkin tehdä vähän toisellakin tavalla tämän tilanteen. Koska mun Aykroyd pääsee näyttelemään tätä 106-vuotiaista tuomaria, mutta myös semmoista aikuista vauvaa, Don't Ask, semmoinenkin hahmo löytyy tässä elokuvassa. Niin Aykroyd käytännössä katsoen, mä en tiedä, koska mä oikeasti toivoin suuresti, kun mä näin tämän leffan ensimmäistä kertaa, että oikeasti Chevy Chase on tässä, jes mä tykkään Chevy Chasesta. Ja se ei tiedä oikeastaan paljon mitään sen hauskan päässä leffassa. Ja kuten sanoin, Demi Moore ja John Candy oikeasti on niin asian ytimessä, että on oikeasti tosi huono elokuva, ne oikeasti tietää, mitä ne oikeasti tekee sen eteen. Mutta Dan Aykroyd jotenkin tuntuu vähän siltä, että joo, se sopeutuu se hahmo kyllä tämmöiseen outoon maailmaan, mutta se ei kuitenkaan tee sitä hahmosta mitään semmoista niin kuin niin kiintoisa ainakaan mun mielestä. Mä jotenkin kuitenkin pystyn ihan semmoista plussaa antamaan niin kuin ennen tulee lisää miinuksia, niin siitä, että kuitenkin tämän leffan musiikki soundtrack oikeasti on aika erikoinen sekoitus. Kaikenlaista erilaisia lajityyppiä. Mikä oikeasti niin kuin pystyy luomaan tämän elokuvan niin kuin tämmöiseen todelliseen ilmapiiriin. Mä tykkään siitä, miten kuitenkin tosissaan leffa lavasta oikeasti toimii tosi hyvin. Totta kai, kuten sanon, Demi Moore, John Candy, loistui omissa rooleissaan. Mutta se pikku probleema tässä leffassa kuitenkin on se, että kyseessä voisi olla kauhukomedia. Ja idea on siinä kyllä tosissaan aika hyvä, mutta sitten tämä olisi voinut ehkä olla kuitenkin vähän hitusen synkempi, ja tästä on kuulemma olemassa tämmöinen kopio tai versio, missä on enemmän synkempiä kohtauksia, jotenka release Nothing But Trouble Director's Cut, hashtag, mutta joo, tosikin mistä voi koskaan tapahtumaan, mutta kuitenkin mitä voin ihan vielä kuitenkin sanoa tästä leffasta, ennen kuin mä lopettelen tähän tätä videota, niin
sen voin kuitenkin sanoa, että tämä ei ollut kuitenkaan missään vaiheessa semmoinen niin boring experience, koska Dan Aykroyd kuitenkin pystyy pitämään leffaa niin energisesti hengissä, mutta se nyt vaan niin ei upota sitä samanlaista energiaa, mitä oikeastaan olisi voinut niin Beetlejuicekaan tarvita, koska Beetlejuicen ideahan on kauhukomedian semmoinen kunnon mix-up-sekoitus oikeasti, koska Burtonin looginen tapa käyttää komediaa kauhun maailmassa ja toisinpäin oikeasti on nerokas, koska sen ideat oikeasti leijuu koko ajan ilmassa ja Burton oikeasti napsi niitä alas, yhdistää ne toisiinsa, oikeasti tekee jotain todella viihteellistä ja lopussa oikeasti tuo todella aavemaisen tunnelman. Mutta Nothing But Troublein huono, mä en tiedä mikä siinä, jos tää on oikeasti kauhukomedia, niin tämä on semmoinen niin sanottu feili, mutta vähän semmoinen oppitunti, että miten ei välttämättä voi tehdä kauhukomedia ilman, että oikeasti voisi tietää, mistä on kyse, kun kyseessä on termistö kauhukomedia. Koska Aykroydin tapa osittain tässä leffassa on luoda jotain hauskoja asioita, mitkä niin kuin oikeasti on hyvä yhdistää kauhun teemaan, mutta se probleema kuitenkin on siinä, että tiettyjen vitsien niin sanottu painotus oikeastikin näkee. Eli tässä huomaa sen, että Jason hivenen vaivaton tätä leffaa tekemään. Eli kun tässä katsoen, kun se jotakin tekee, niin se vaan niin kuin käytännössä katsoen vaan tuijuttaa melkein katsoen se tyhjyyteen, eikä tarvitse oikeastaan paljon mitään. Ja aina kun se pitää toki hauskaa vitsiä heittää, niin se käytännössä katsoen se heittää siinä niin lakonisesti kuin vaan pystyy, koska aikaisemminhan oli niissä hyvää, mutta you know, things happened behind the scenes. We don't know what happened. Ja myös niin se, että Aykroyd kuitenkin yrittää luoda tähän semmoista niinku huumoria, mitä niinku aikaisemmin en ole tehnyt omissa, niinku, tai niinku omissa rooleissa niin sanotusti. Mutta mä voin kuitenkin myöntää sen, että Aykroyd kuitenkin siinä mielessä kuitenkin tekee tästä tuomarin roolihaamosta. Mielenkiintoisen on se, että mä en näe tässä roolissa Aykroydin, mä näen kyllä hahmon, mutta se oli vaan niin hauska hahmo. Se on vähän sama hahmo kuin vaikka Peter Sellers näyttelisi todella tuntematonta kukkakauppiasta niin tuntemattomassa maskissa, tietääkö se on Peter Sellers, mutta voiko se oikeasti tehdä sitä hahmosta oikeasti hauskempaa. Ja Aykroyd kuitenkin pystyy olemaan fyysisestikin tosi hyvä näyttelijä, mutta tässä kuitenkin vaan tuntuu siltä, että sana, mitä mä olin hakemassa. Se ei anna tarpeeksi aikaa muille olla hauska. Ja sen takia Chase oikeasti vaan tuntuu niin kuin siltä, että joo, se on leffan päänimi käytännössä katsoen. Ja sitten kun se esitellään elokuvan alusta, aina sinne kaivoskylään asti, käytännössä katsoen, kun leffa vaan niin kuin pitää häntä sitten niin kuin tämmöisenä pienenä sivuhahmona, eikä silleen mitenkään merkittävänä osana. Mutta onneksi Candy ja Demi Moore tulee oikeasti sinne paikkaamaan sitä tyhjöitä ja oikeasti nauttii leffan teosta täysin rinnoin. Ja ymmärtäähän kuitenkin sen, että joo, Dan Aykroyd niin kuin halusi tehdä tämän leffan, mutta oikeasti tässä olisi voinut olla ehkä paljon parempia elementtejä oikeasti hyötykäytössä kanssa. Leffassa nähdään myös tämä, mä en muista mikä tämä räppiryhmän nimi on, mutta sen yksi jäsen on Tupac Shakur. Ja sitten myös nähdään muitakin tuttuja kasvoja, mutta aika loppupäässä kuitenkin leffaan. Mutta se, että onko tämä kuitenkaan niin huono kuin voisi olettaa, niin no sanotaan, että tämä on tämmöinen enemmän niin kuin ongelmallinen tapaus. Eli niin kuin, ei se, että Aykroyd oikeasti olisi huono ohjaaja, vaan tämä oli hänen ainoa teatterielokuvansa, mikä hän on koskaan ohjannut. Eli käytännössä katsoen ihan hyvä syy lopettaa sen jälkeen, että tekee jotain muita juttuja. Mutta tämä on kuitenkin hyvä semmoinen pieni sample niin Aykroydilta muille maailmalle siinä mielessä, että hän teki käytännössä katsoen kauhukomedian, mikä on mahdotonta edes tehdä ehkä myös remakeksikään, koska tämä on vaan oma uniikki teoksensa. Ja asioita, mitä mä oikeasti tässä leffassa ihailen, on oikeasti niitä asioita, mitä mä oikeasti ihailen. Mutta kun on asiat, kuten Chase, Aykroyd ja kaikki muut asiat, niin ne oikeasti vaan tuntuu siltä, että Aykroyd vähän niin kuin taas vähän niin kuin ehkä innostuakin liikaa sen suhteen. No, lyhyesti sanottuna, Nothing But Trouble is not nothing but is not trouble movie, but it is
entertaining enough, but with two performances, very few jokes, but a lot of niin kuin paljon mielikuvituksellisesti lavastajienkin varassa kuitenkin tehty leffa, koska tämä leffa lavasto oikeasti on wow. Niin kuin siihen maailmaan sijoitettuna. Jotenka ei mulla sen kummosempia. Jos haluatte katsoa tämän leffan, löytyy YouTubesta. Yllättävää taas joku on senkin laittanut sinne. Anyway, mun lopullinen arvosana on 5.0 10, eli ei kuitenkaan niin huono elokuva. Pystyn kuitenkin nostamaan korkealle, mutta sanotaan ehkä siinä mielessä, että mä oikeasti varmaan tämän leffan kohdalla varmaan itsekin vähän vaan enemmän aikaa, kun se tutustuu paljon paremmin tähän projektiin. Mutta tää tässä näin. Käykää tsekkaamassa tämä elokuva. Tää on oikeasti tosi viihdyttävä. Mä menen vähän aikaa huolimaan, koska oikeasti mulla on tämän videonkin aikana silleen niin kuin what I'm gonna do. Ja seuraavana sitä mä arvostelen kanavalle parodia-elokuvan, joka kulkee nimellä Rocky 1. Eli kyllä, Rockyn parodia. I'm not ready for that movie. Mutta tää oli tässä näin. Nähdään kaikille. Tai nähdään taas myöhemmin seuraavassa videossa, eli tässä Rocky 1 videossa, mahdollisesti varmaan huomennakin. Tai huomenna jo, eli ja kysymyksiä tuli sitä Julmahuvista. Mä arvostelen Julmahuvia viimeistään lauantaina tai sunnuntaina, koska silloin oikeasti mulla on enemmän aikaa. Mä pyrin kuitenkin keskittymään näihin huonoihin leffoihin vielä tämän huomisen ja perjantain aikana, niin mä pääsen näistä vähän niin rytminkin mukaan. Jotenka, mutta jos olet aikaisemmin nähnyt Nothing But Trouble-elokuvan, mitkä on teidän mielipiteeni siitä leffasta? Mutta oikeasti, jos ne, jotka ei nähnyt tätä leffaa, löytyy YouTubesta. Just have fun, but you know, it's not a very good movie, but it is a fantastic experience of failure. Jotenka, ei mulla olisi kummoisempia. Nähdään seuraavan kerran. Morjens.